Joopa joo. Aurinko paistaa, joo. 7 pykälää on 0 yläpuolella Celsiukset. Ja yksi onneton tuolla rukilla ajelua tuolla Sammon kavulla. Voi kauheaa, on huvisa kullakin. Joo. Toen perään. Nyt minä kokeilin vasta sitä erikoistyökalua. Ei mitään erikoistyöoperaatiota, vaan erikoistyökalua, minkä minä taannoin tein ja taisin esitellä sen jossain videossakin. Joo. Nyt vasta kokeilin sitä. Kyllä täytyy sanoa, että se on osoittautunut ihan hyväksi tämän päivän aikaa. Joo. Ei ole niin hankalata tuon romun jalustan kanssa sitten kulkea, kun minä käytän sitä työkalua siinä. Siis tuon kalliin jalustan kuljetuksessa nimenomaan. Ja myös kamera kulkee siinä samassa. Joo. Se tuli kyllä ihan siinä mielessä tarpeen sen, ettei tarvitse tahallaan verenpainetta nostattaa sitten, kun sitä liikuttelee kamerata tai jalustaa. Mutta ei sitä tule kovinkaan monta kertaa käytettyä ennen, että kun nyt saan kuvattua nuo kuolemaa tekevät amppelikukat, että joo, ensiksi tuolla makuuhuoneessa, sitten salin puolelta otin semmosia klippejä. Niistä nyt täytyy kasata sitten jonkinlainen kasata ja kasata tai säveltää miten päin vaan. Joo. Kyllä. Siinä se on. Se kuvastaa minun tämänhetkistä tilaa, nuo kuihtumiset, kultaköynnöksen nuo kuihtumiset. Joo, kyllä, eipä siinä paljon ihmettelemistä ole nyt sitten, kun niissä on semmoinen ominaisuus noissa kultaköynnöksissä. Vähän samanlaisia ominaisuuksia kuin näissä Windowsin järjestelmissä. Joo. Niin se ominaisuus on noissa kultaköynnöksissä se, että se tekee kauheasti juuristoa. Siis kerta kaikkiaan. Se on ihan kauheata, joo. On mulla tuolla multapussi parvekkeella, mutta ja näkyy yhdessä videossa niin sen verran vielä semmoinen pikkuinen eläväinen oksan pätkä, niin jos sen leikkaisi ja juurruttaisi, mutta se on sama rumpa sitten muutaman kuukauden päässä. Se tekee niin kauheasti juuristoa, että ei mitään järkeä. Tullut luottotappioita liikaa. Joo. Joo. Täytyy kokeilla, jos tähän saisi jonkinlaisen musiikin vielä tuonne. Katsotaan nyt. Lopetetaan tämä päläpätys ja kohta onko räjästys, kun ruvetaan syömään. Täytyy tämä tehdä nyt valmiiksi tämä video ihan ja pistää se tikulle ja ottaa tikku mukaan ja sitten syönnin jälkeen, kun mennään tuonne salin puolelle, niin sitten joo. Pistää sieltä sitten jakeluun. No niin, eihän tässä tämän kummempaa. Tämmöinen omituinen sunnuntai-aamun epistola. Joo. Joo. Kyllä. Mutta kyllä täytyy sanoa, että tämä Windows 11, tämä viimeinen, mikä tuli tämä iso päivitys tähän, niin kyllä se on hyvä. Joo. Kerta kaikkiaan. Siis kerta kaikkiaan, joo. Kyllä.
sain ajettua ne pukit Huitsin Nevadaan, niin tota, kyllä mä sanoin, että tämä on ihan loistava, siis kerta kaikkiaan loistava. Joo, hyvää päivänjatkoa kansalaiset. Näkemiin.